Mitä, onks joulu tullut, koska mua masentaa ja mä oon syönyt ihan vitusti liikaa. Eli erittäin hyvää päivää. Tervetuloa tänne Miskan postipäivän pariin taas kerran. Jeesus, mikä soi jo. Tiedät, mä julkaisin 2 viikkoa sitten postin avausvideon, mutta mulla on ollut muutamat miittitapahtumat tässä, jos mä oon saanut ihan helvetisti postia ja mä en kykene pitämään niitä täällä, koska ne vie kaiken tilan. Joten let's open some shit. Kohta sataa! Paketti numero uno. Sesam aukene. Karkkia! Fuck yeah! Oh shit! Mikä on sun lempisarja? Mä en tiedä. Mä en yhtään osaa sanoa, mikä on mun lempisarja. I have no idea. Gossip Girl. Mitä aiot tehdä kesällä? Luultavasti hiihtää, koska Suomen kesä on just semmoinen. Onks näin nyt tarkoitus olla näin helvetin kovee? Kiitos karkeista, mun verisuonet tulee dikkaan näistä erittäin paljon. Paketti numero dos. What? Mikä vittu tää? Joku vihreä klöntti. Lempi muumihahmo. Kyllä mä sanoisin, että mörkö, koska se muistuttaa mua semmin paljon. Yhtä iso nenä ja niin jäätävä. Et porukka haluaa lähteä pois sen luota. Silmälappu, oh shit! Piratismi on laitonta. Paketti numero 3. Siis mulle vaan annetaan karkkii, Jesus Christ. Oh. Nice. Olet toinen, jolle kirjoitan ja eka, jolle teen paketin. Olet 1/5 parhaasta tubettajasta. Onks mä se 5. Selaatko Simsiä? Mulla on ainakin joskus Simsi. Jos mä näännytin kaikki siinä nälkää. Ja nauroin, kun ne kuoli. Seuraavaksi ruskea kirje. Oh damn! Lisää suklaata. Kotson bubblegum. Onks tää purkkaa? Mä näytän vähän semmoset ranskalaiset artistilta. Tässä teoksessa toi menkkaveri symboloi elämän jatkuvaa virtaa. Aa, hei, eiks taas se Beauty and the Beast? My Little Pony. Pez. Lisää suklaata. Kiitos paljon. Mä oon suuri Super Marion fani, joten tää tulee hyvää käyttöön. Pelkkii 5 senttisiä. MP 5 sentin kolikot. Joo, kun kauppaan menee ja maksaa pelkillä 5 sentin kolikoilla, niin ainakin kassatyöntekijät tykkää siis hyvin paljon. MP anime-elokuvat. No siis, hirveen paljon lonkeroita, mut muuten ihan jees. Ihan jees. Charmander, jolla mun fleda. Paperitaidetta. Mä joskus itekin osasin tehdä näitä. Joulu on taas, joulu on taas. Joogapallo. Okei, mä oon pettynyt, että täällä ei ole joogapalloa. Onks tää niinku kloonattavaks tarkoitettu, koska tää nalle on täynnä lähettäjähiuksia. Digimon kuppi. Love it. Jos sä Miska et ois alkanut tubettaa, niin Suomi ei ois mitään ilman sua. Jos mä pääsen linnanjuhliin tänä vuonna, niin olen syvästi pettynyt. 2 euroa 10 senttiä. Hei! Cha-ching! Mikä on sun lempihahmo My Little Ponysta? Ponita. Se on kova. Kiitos Paula, mä tuun kloonaa sut näistä sun hiuksista. Fiilan IG. Hei moo! Wow. Mikä on sun lempijuoma? Varmaan viina. Mikä on sun inhokkiruoka? Maksalaatikko. Tää on hirveen makuista, hyi. Saran top 5 lempitubaajaa. 1. Roni Back. Linnean top 5 tubaajaa. 1. Roni Back. Funny posit for Misuk. Täällä on hyvin mielenkiintoisen näköistä riisiä sisällä. Mä en I'm just put this over here. Miska. Se on minun nimi. Jos ei joku tiennyt. Tykkäätkö K-popista?
Mun mielestä ainakin tosi hyvä. My name is Jeff. Jos tämä ei tule videolle, niin se tulee sun uneen. Mä en haluis näin viatonta asiaa mun uneen. Tulis traumat sille. Okei, siinä oli tarpeeksi pakettei tälle kertaa. Mä en viiti avaa enempää, koska näitä on oikeesti ihan hirveesti. Ja mä avaan nää kirjeet sit luultavasti kameran ulkopuolella, koska ei sitä mielenkiintoista katsoa, jos mä avaan kirjeitä ja luen kysymyksiä jokaisessa postivideossa, ainakaan niinku omasta mielestä. Tosiaan nämä paketit, nämä kirjeet oli Järvenpäästä ja Kouvolasta. Oli ihan mukavasti jengiä silloin tapaamassa meitä. Supi Jesulinaattori! Kuntakaa MP Jesulinaattori! Kuka se on? Näin tiedä kuka Jesulinaattori. Sub. Joo, eikä siinä, jos tapaatte mut jossain tapahtumassa, niin voitte tuoda minulle näitä paketteja, kirjeitä tai lähettää ne tähän osoitteeseen. Mutta joo, me nähdään ensi videon parissa, joten siihen asti pitäkää itsenne.